Onko Soraliike Lehtovaaran alueella nyt sitten voimassa yksi ympäristölupa vai onko siellä monenmoisia erilaisia ympäristölupia? Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Tämä on Sora ääni kanava ja mä oon Hannu Heino. Ja siihen me tosiaan tutustutaan nyt tällä videolla sitten, että mitä nämä eri toiminnot tarkoittaa? Koska määhän olen korostanut tässä koko tämän kanavan olemassaoloa ajan sitä, että tämmöisen laajan alueella, missä on valtavasti monenmoista toimintoa, niin ainoa toimiva vaihtoehto on se, että sitä aluetta koskee yksi ympäristölupa, mikä kattaa kaiken toiminnan ja kaikki, siellä alueella toimivat yritykset. Ja se on ihan sen takia, että koska silloin kun ne kaikki asiat käsitellään samaan aikaan, niin silloin ei tapahdu sellaisia niin kuin virheitä esimerkiksi, että katsottaisiin ne että vaikka viisi erinäköistä toimintaa on mietitty tarkkaan ja sitten että et nämä, nämä on nyt hyvä, nämä on sopiva eikä tuota lisää meteliä, että tää on kaikki kunnossa ja se on ihan totta, ne viisi asiaa hyvin mietitty siinä samaan aikaan ja on otettu huomioon niin yrittäjä kuin naapurikin, kaikki on kunnossa mutta sitten onkin tämmöinen juttu, että käytännössä niin siellä samassa paikassa Onkin yritys numero kuusi, jota ei käsitelty näiden viiden muun kanssa. Ja nämä, jotka käsitteli näiden viiden yrityksen muodostamaa tätä kokonaisuutta, ei ole edes tietoisia välttämättä, että tämä kuudes on olemassa. Niin jos sit siihen hyvin suunniteltuun kokonaisuuteen lisätään tämmöinen yksi tai useampi ylimääräinen tekijä, niin silloin se ei enää ole hyvin suunniteltu. Ja näin käy nimenomaan silloin, jos, jos todella niin kuin on se laaja lupa, joka koskee sitä aluetta, niin kuin se vanhakin lupa, paitsi että siitä puuttuu se uusi osa, mutta se oli ymmärrettävää, niin, tota no, niin oli se laaja lupa ja sitten oli näitä yksittäisiä erinäköisiä lupia. Niin toi äsken kerrottu asia ei silloin toteudu. Joo. Sitten tosiaan ympäristöluvasta haluaisin vielä sen verran sanoa. Ja myöskin sellaisesta luvasta, jos on tilapäisempää toimintaa, että on vaan määräaikasta tai muuta, niin tämmöinen tilapäistä melua aiheuttava toiminta, joka sitten tehdään niin, että siitä lähetetään vaan tämmöinen ilmoitus ympäristöinsinöörille ja hän sitten katsoo sen ja sitten todella myöntää sen luvan tehdä sen toiminnon tai sitten ilmoittaa siihen jotain rajoituksia tai muuta. Mutta tämä on niinku semmoinen yksinkertaisempi, pienemmän mittakaavan ratkaisu semmoisiin pienempiin tapauksiin, että ympäristölupa on sitten taas tämmöinen tosiaan laajempaan kokonaisuuteen ja, ja pidempiaikaiseen tarpeeseen. Mutta se, mitä mä unohdin sanoa tosiaan nyt, oikeastaan koko tämän, tämän kanavan ajan nyt, niin siis mähän puhun täällä kanavalla niistä asioista, mitkä esimerkiksi mua häiritsee, eli melu ja tärinä ja pöly, haju. Siinä nyt ehkä ne niin tärkeimmät oikeastaan. Eli ne, mitkä häiritsee tämmöistä niin konkreettisesti ihmistä, joka asuu kodissaan siinä vieressä, haittaa hänen päivittäistä elämäänsä, niin sehän on se asia, mihin tämä, kanava niin kuin puuttuu. Mutta tosiaan ympäristölupaa, niin sen unohdin sanoa, että ympäristölupaa tosiaan, niin sehän on hyvin laaja, että se, se käsittelee myöskin niin kuin sitten kaikki tämmöisiä tosiaan päästöjä ympäristöön, että miten on jätehuolto hoidettu, miten on polttoainetankit, onko ne sellaisia, että niistä ei pääse vuotamaan ympäristöön mitään, ja, ja niin kuin huomasitte tässä edellisissä videoissa, niin oli tosiaan tämä lumenkaato hommassa, niin siihenkin haluttiin se valli, jotta ne likaisuus siitä lumesta ei valu suoraan sinne vesistöön ja sitä kautta mereen sitten, niin tällaisia asioita on hyvin paljon, ja myöskin tässä tapauksessa, kun oli kysymys tästä maanviljelijän kysymyksestä ja mun tavallaan vastauksesta ja toisaalta pohdinnasta siitä asiasta, niin, niin tässä on kysymys, kysymys niin kuin ihan samasta asiasta, että, että toki sitten siinä maa, maan viljelytoiminnassa ja kaikessa muussakin toiminnassa, niin siinä on valtavasti sellaisia asioita, mihin voi liittyä ympäristölupa, mutta mistä mulla ei todellakaan ole mitään käsitystä, eikä mulla ole missään vaiheessa tarvetta ottaa selvää siitä, eikä tällä kanavallakaan ole tarvetta, koska ne on sellaisia asioita, mitkä ei tähän liity, ne ei liity näiden yksittäisten lähellä olevien ihmisten kärsimyksiin mitenkään, vaan ne on tämmöistä, viranomaisten keskeistä toimintaa, jolla varmistetaan luonnon puhtaus ja muut tämmöiset luonnon monimuotoisuudet ja kaikki, niin ne on monimutkaisia asioita ja semmonen joku voi tökätä missä tahansa ympäristöluvassa, niin kuin, mutta niistä en tosiaan tiedä yhtään mitään. Et voin esimerkiksi tässä sanoa, niin tässä on nyt se Soralike Lehtovaaran se, se lupa sitten, niin niin tässä esimerkiksi on tämä toiminnan sijaintipaikka ja sen ympäristö, niin tässä on monenlaista tästä, mitä tässä on, mutta sitten täällä on esimerkiksi tällaisia kohtia, että kiinteistöstä ruosteharju, pieni osa on rajattu kolmosluokan lepakkoalueeksi Helsinki-Turku nopean ratayhteyden lepakkoselvityksessä 2019. Ja sitten täällä on toinen vielä. Täällä on esimerkiksi Kaarinan kaupungin omistamien metsien suojeluarvokartoituksessa monimuotoisuudelle merkittäväksi luokan kaksi metsokelpoiseksi kuvioksi, eli runsas lahopuustoinen kuiva, kuiva kohta tai kuiva kangasmetsä Ja sitten on vielä, täällä on 2011 avattu merkkejä liito-oravasta, niin Näitä niin tarkoitan, että tota, näitä on paljon, kaiken näköisiä tosi paljon. Niin kuin. Ja jokainen, joka on sillä puolella, että et sitä ympäristölupa itselleen tarvii, niin silloin tällaisilla asioilla on merkitystä ja muuta, mutta, mutta näin tosiaan missään vaiheessa, niin tämmöisiä ei käsitellä tällä kanavalla, koska lepakkojen... Hyvinvointi ei, ei ole se, se juttu, juttu, että se, siihen on, on olemassa jo systeemit ja, ja on myöskin valtavasti aktivismia tämän luonnonsuojelun hyväksi, mikä on toki hyvä, mutta nyt halusin sanoa, että tosiaan ympäristölupaan liittyy paljon sellaisia asioita, mitä ei, ei todella ikinä käsitellä tällä kanavalla, että että sille, joka hankkii semmos lupaa, niin kannattaa sitten kyllä tutustua tarkkaan kaikkeen mahdolliseen. No niin, siinä tuli amatööriltä vähän tämmöisiä täydentäviä juttuja, koska mun on pakko koko ajan täydentää ja, ja myöskin ihan korjata ja oikasta näitä mun sanomisia, kun Tosiaan niin kuin sanon, niin mulla on tästä vaan kokemusperäistä tietoa haitan kärsijänä, että et mä, mä en ole mikään ammattilainen, eikä musta tulekaan ammattilaista, mutta kokemustahan mulle tulee sitten, kun tää kanava tästä täyttää vuosia ja muuta, että alkaa tulla, tulla kokemusta ja tapauksia, niin sillä tavalla mennään, mutta, mutta tosiaan näin ei ole mitään faktoja sillä tavalla, että niin kuin kaikki olisi aina, annan sen parhaan tiedon, mitä mitä osaan, ja korjaan sit heti, kun... kun joku asia selviää, että se ei ollut niin, että pyrin hankkimaan sen tiedon sitten mahdollisimman nopeasti, että saan korjattua. Okei, nyt varsinaiseen asiaan. Eli voimassa olevat ympäristölupa, vesilupa tai muut päätökset ja sopimukset. Niin mäpä luen tämän, eli Kaarinan ympäristönsuojelulautakunta on myöntänyt päätöksellä 19.5.2010 toimittajan har toiminnan harjoittajalle ympäristöluvan hevosenlannan hyödyntämiseen kasvualusta mullan valmistuksella valmistuksessa kiinteistöllä ruosteharju sekä päätöksellään 18.4.2012 maa-ainesten ja puuaineksen vastaanotto ja käsittelytoimintaan kiinteistölle ruosteharju ja ruosteen laakso. Ympäristönsuojelulautakunta antoi 2012 päätöksessään uutta toimintaa koskevat lupamääräykset 11-22 ja muutti yhtiölle vuonna 2010 myönnetyn ympäristöluvan lupamääräystä seitsemän. Vaasan hallinto-oikeus on 6.9.2013 päätöksellään muuttanut ympäristösuojelulautakunnan 18.4.2012 päätöksen lupamäärästä 17 ja lisännyt uuden kappaleen päätöksen lupamääräysten tarkistamista koskevaan kohtaan. Korkein hallinto-oikeus on 30.1.2015 jättänyt voiman Vaasan hallinto-oikeuden päätöksen. Niin tässä on oikeastaan se, se, niin se tärkein kohta. Ja Siis tähän juttuun, eli, eli mitä lupia on voimassa. Niin, niin kuin huomaatte, niin tämä on aika sekkaava teksti. Tästä on hyvin vaikea niin kuin, tavallisen ihmisen ottaa mitään tolkkua. Edes silti vaikka olisi yksi näistä naapureista, jolla on joku käsitys, mitä siellä tehdään ja voisit mielessään näitä tekstejä verrata siihen, mitä on, on nähnyt. Ja Kokeenut, mitäköhän mikäkin nyt sit on ja. Mutta tässä nyt todellakin, niin mun mielestä on yksi ainoa tärkein pointti on se, että alueella pitää olla yksi kaikki asiat kattava ympäristölupa. Mikä ka kattaa nämä ongelmaa aiheuttaneet kolme kiinteistöä ja kaiken toiminnan, mitä niillä tehdään. Teki sitä mikä yritys tahansa tai mitä toimintaa tahansa. Tämä on se ainoa, mihin pyritään. Ja mä suosittelen kaikille, jotka sitä valitusta teette, niin laitatte myöskin tästä, että, että se ympäristö lupa ja lupapäätöksiä on sillä alueella tehty sille niin sanotusti tiskin alta. Eli siellä on ollut ne säännöt, minkä puitteissa mennään, ja sitten ympäristöinsinööri ja hänen avullaan sitten myöskin ympäristösuojelulautakunta ja, ja, näin poispäin, niin on, on lähtenyt siihen, että siitä huolimatta, vaikka siellä on ollut tämmöinen kaiken kattava kokonaislupa, niin he voi niin kuin lisäillä sinne omasta päästään jotain niin kuin muutoksia ja muuttaa niitä yksittäisten yritysten toiminta-aikoja ja muuta. Niin näinhän se ei missään tapauksessa ole. En näin tapahtuu koko ajan, mutta siis tämä on täysin lainvastasta. Ja miksi se on lainvastasta? Sen takia, että jos muutos on suuruudeltaan merkittävä, eli asiat muuttuu paljon, tai se on sellainen se muutos, että se voi aiheuttaa esimerkiksi jonkun sairastumisen tai, tai tämmöisen vastaavan, mikä on sitten taas asiana merkittävä, vaikka se muutos olisi pieni luvassa, mutta jos se voi aiheuttaa tällaisia asioita, ja se ei tarkoita sitä, että se välttämättä aiheuttaa. Et näissä asioissa ei koskaan tarkoita sitä, että se välttämättä aiheuttaa. Aina on kysymys siitä, että voi aiheuttaa. Ja se termi voi aiheuttaa, niin se tarkoittaa sitä, että se pitää mennä asianomaiset prosessit läpi. Eli nämä lautakunnan hallinto-oikeuden ja korkeimman hallinto-oikeuden käydä läpi, jotta molemmat osapuolet saa sanoa mielipiteensä, ja jotta sitten oikeus pystyy tekemään järkevän puolueettoman ratkaisun. Sen takia on tärkeää, että kaikki mikä voi aiheuttaa, niin se on tiedossa, ja se käy nämä prosessit läpi. Ja sen takia kaikki tämmöiset ylimääräiset luvat, mitä sinne samalle alueelle on annettu, että tämmöinen tilapäistä, tilapäisen melun tuottamisilmoitus, niin tämä on kyllä ihan käypä paikka esimerkiksi, sanotaan nyt vaikka sille tukkien haketukselle, semmoisessa paikassa, jossa ei ole koskaan tehty mitään tukkien haketusta, eikä siellä on nytkään semmoista, ja sitten taas toisaalta siellä tehdään se joku tietty metsä esimerkiksi, merkiksi niin kuin kaadettu ja, ja tehän ne tietyt tukit mitä sieltä tuli ja sen jälkeenkään sitä ei taas tehdä niin tämmöisessä tapauksessa tämä meluilmoitus on se oikea ratkaisu ilman muuta että se se mahdollistaa sen että sanotaan että joo selvä että tota mä nyt kattonut ja pohtinut että kyllä te voitte tos noi tukit hakettaa että, että siinä on aika lähellä noi, noi tota, ihmisten kodit mutta kun tämä on tämmöinen kertaluontoinen lyhyt, lyhyt juttu ja muuta, niin, niin, tämä menee ihan tällä, että ei rupeeta mitään ympäristölupaprosessia. Niin tämä on erittäin järkevää, eikö? Mutta tällaisen valtavan alueen, jossa on valtava määrä toimintoja, jotka kaikki on aivan järkyttävän niin kuin Tuhoisia naapurille siinä mielessä, että se melun ja tärinän, pölyn, kaiken määrä se on ihan käsittämätön, niin sinne tämä ympäristöinsinööri ei saa niin kuin mennä lainkaan sotkemaan yhtään mitään. Ja kaikki päätökset, mitä ympäristönsuojelulautakunta ja, ja lautakunta on tehnyt, niin tota, kaikki ne ennen kuin ne astuu voimaan, niin ne käy läpi kaikki ne valitusprosessit. Eli mikään lautakunnan tekemä päätös ei astu voimaan heti, vaan se käy nämä normaalit prosessit, missä oikeus voisi oikeasti puolueettomasti ratkaista se, ja silloin taitoa ja kokemusta, että poliitikot ei tiedä näistä asioista yhtään mitään, mutta siellä oikeudessa ne on perehtynyt näihin asioihin. Niin sen takia kaikkien tasapuolisen oikeuden vuoksi, niin, niin tämä prosessi täytyy käydä läpi, niin siksi ei erillisiä lupia, mä oon nyt toistanut tämän sama asia aika monta kertaa, mutta tämä on tärkeä, niin nythän täällä on tosiaan, tälläkin lukee näitä erillisiä päätöksiä, eli on myöntänyt silloin 2010 hevosellanna hyödyntämiseen ja JA, ja haketusjuttuja. Nämä on edelleen täällä niinku mukana. JA tämä on naurettavaa, koska mä en hyväksy tätä juttua sen takia, että en niinku. Mä otan tästä asiasta paremmin selvää. Nyt taas kun tilanne rauhoittuu niin päästään tätäkin perkaamaan paremmin. Mutta, mutta siis, että miksi nämä asiat on tässä? Koska niinku kaikki nämä asiat, hevosen hyödyntäminen ja, ja, kaikki nämä maa-aines, puuaineisten vastautto, käsittelytoime ja, ja niin edelleen, kaikki nämä erillispäätökset, kaikki nämä sisältyy siihen koko aluetta kattavan ympäristölupaan. Niin miksi pitää tämmöistä sotkua olla näissä päätöksissä? Koska tämä tarkoittaa nyt sitä meille naapureille, jotka on tämän tapauksen kärsijöitä, että kun me teemme sen valituksen sinne hallinto-oikeuteen, niin me teemme sen tietenkin tämän päätöksen perusteella ja käytämme sitten siihen oman mielemme mukaan muutakin, muutakin materiaalia, mutta tämä päätös on nyt, nyt se, mikä pitäisi olla se kaikki, mitä on. Eli kun sä luet tämän, niin sä tiedät, että mistä kokonaisuudessa teet sen valituksen ja pystyt päättelemään, mitkä ne ongelmat on ja mistä sä oot tämän dokumentin kanssa eri mieltä. Mutta niihän se ei ole, niin kuin ollaan tässä huomattu. Eli nyt voi olla joku tämmönen jossain siellä ihmen nurkassa, joku vuonna 2010 tehty rinnakkaispäätös, johon sitten tämä Soraliike Lehtovaara yhtäkkiä joskus vetoan, että niin, niin, mutta kun mulla on tämmönen lautakunnan tekemä päätös, että tässä sanotaan ihan eri tavalla kuin nyt tässä oikeusprosessit käyneessä sit lopullisessa luvassa. Ja nämä menee läpi silloin, jos me annetaan olla tämmöisiä rinnakkaisia lupia, kuka ei tiedä mitään. Koska tämmönen 19.5.2010 myönnetty lupakin, niin ei sitä ole missään eikä sitä saa mistään. Ja kaikki nämä rinnakkaisluvat, mihin yrittäjä vetoo, niin meidän haitan kärsijöiden pitäisi saada ne tässä valitusvaiheessakin niin nähtäväksemme, jotta me voitaisiin myöskin niistä sanoa ihan toma, samalla tavalla kuin tästäkin, että, niin kuin, että näissä erillisluvissa on myös tämmöiset ja tämmöiset asiat pielessä. Mutta nämä erillisluvat on salaisia. Ne ei ole salaisia sillä tavalla, että ne olisi. Niin kuin viranomainen päättänyt pitää ne salaisena, vaan ne on salaisia sillä tavalla, että tämmöinen tavallinen haitan ei pääse niihin millään tavalla käsiksi, on täysin mahdotonta saada niitä, niin millä ihmeellä sä voit niin kuin valittaa siitä, ja nyt mä otan esimerkiksi sen tapauksen tästä räjähdysmattojen valmistamisesta, mikä oli tämä kesäläinen, mikä meni mulla vähän sekaisin jo toisen firman kanssa, mutta tosiaan räjähdysmattoja tekee tämä kesäläinen, ja niin sehän sai niin kuin täysin näiden prosessien ulkopuolelta, insinööri vaan päätti, ympäristöinsinööri, että kyllä sä voit ruveta siinä tekemään, niin kuin ei mitään ongelmaa. Ja kyllä mäkin sen muistan, että siitä tuli jonkun näköne ilmoitus naapureille, että, niin et tämmöistä, lupa lupaa on pyydetty, että mitä me on. Mutta nyt muistatteko naapurit, onko teillä tallessa se, mikä meille tuli, se ilmoitus, niin puhuttiinko siinä jostain tämmöisestä, että, et se firma nyt mukaan niin kuin ympäristöinsinöörin omalla jumalallisella vallalla, saa sen koko alueen ympäristöluvasta poikkeavat toimintaajat. Mainittiiko se jossain niissä papereissa, mitä meille annettiin? Koska mä väitän, että ei mainittu. Ja no eihän me tietenkään sit voitu sanoa myöskään, että et sä tämmöstä voi myöntää, että niin me tehdään tästä valitus ja siitäkin päätöksestä saa valittaa nimittäin hallinto-oikeuteen ja näihin sekin on viranomaispäätös, niin niin kyllähän me nyt ota sanottu, että et sä nyt sinne voi niinku yhtä semmoista tyyppiä pistää, kenellä on toiminta-aika aamu kuudesta ilta 22, kun kaikilla muilla on aamu seitsemästä ilta 18 plus ne poikkeuspäivät. Niin ei, ei se, se ei ole mahdollista. Ei semmoista voi tehdä ympäristöinsinööri, eikä sitä voi tehdä edes tää lautakunta. Että lautakunta voi tehdä semmoisen päätöksen, missä se ehdottaa sitä, kun se uudistaa sen koko alueen ympäristöluvan, niin kuin nytkin tapahtuu. Niin se voi ehdottaa, että joo me halutaan, että täällä kesäläisellä on tämmöinen muista poikkeava toiminta-aika, mutta se poikkeuksellinen toiminta-aika ei astu voimaan tällä lautakunnan päätöksellä, vaan se astuu voimaan vasta sitten, kun se on käynyt tämän valitusprosessin, eli hallinto-oikeus ja korkein hallinto-oikeus. Se on niin suuri muutos, että jos, jos yhdelle siellä annetaan joku tämmöinen ihan järjetön erilainen toiminta-aika, Alueella, jossa on tosiaan niin kuin ympäristölupa, missä nimenomaan sanotaan, että se koskee kaikkea sen alueen toimintaa. Niin antaessaan tämmöisen luvan niin ympäristöinsinööri on rikkonut lakia ja aika törkeesti vielä. Niin, sen takia nämä, nämä ei ole niin lain lainmukaisia, eikä ne ole voimassa, niin kuin tän kesäläisen nämä poikkeusajatkin, niin kuin mä oon koko ajan sanonut, että älkää semmoiseen uskoko, mutta, mutta se paperi on kuitenkin olemassa jossain taikka tämmönen tämmöinen versio harvemmin paperina enää on, mutta... Eli jossain on olemassa se lupa, mikä on annettu kesäläiselle, että sä saat toimia näin. Ja siihen vetoo kesäläinen ja siihen vetoo nyt lehtovaara ja herra ties, ketkä muut siihen rupeaa vetoamaan hetken päästä. Niin, niin, mutta kun kesäläisellä on tämmöinen ihan virallinen lupa. Niin tämä on se ongelma, että ei, ei kesäläisellä ole tämmöistä lupaa. Ja tämän ongelman tekee pahaksi ja nyt tämä lupaa, nämä pitää olla julkisia, nämä pitää olla niin kuin, saatavissa. Ja meille haitan kärsijöille, meille kuuluis nyt olla niin kuin, tämänkin päätöksen mukana, pitäisi olla se, tälle kesäläiselle annettu poikkeusajat, mikäli tämä ympäristönsuojelulautakunta nyt on katsonut, että se, sille semmoset halutaan antaa, niin. Oikeasti, ne pitää lain mukaan lukea tässä päätöksessä. Tämä kattaa sen koko alueen ja kaiken sillä alueella olevan toiminnon. Mikään tämän luvan ulkopuolinen lupa ei merkitse yhtään mitään. Ja kun mä en edes tiedä kuinka paljon kaiken näköisiä idioottimaisia lupia tämä ympäristöinsinööri on niin kuin luvannut, sinne, kun ei näistä ole mitään dataa, niin kuin se kesäläinenkin me tiedetään, että kesäläisellä on se lupa me muistetaan, että me saatiin sitten se ilmoitus, missä ei lainkaan kerrottu näitä asioita, mitä mitä he nyt vettoivat, että he saivat kaiken maailman poikkeusajat ja muuhun, niin ei tämmöisiä kysytty, siinä oli vaan, että ei se tuota mitään ongelmia se on siellä sisällä hallissa ja toimii hiljaa kiltisti ilman mitään päästöjä tai muuta niin ei, ei, sen, ei se mene tosiaankaan näin. Ja nämä naapurit muistaa hyvin tämän toisen tapauksen kanssa, että kun tämä viisi vuotta lainvastaisesti, tai siis lainvastaisessa paikassa tapahtunut haketus, sitten lopulta saatiin niin kuin paljastettua ja, ja tämä niin kuin huijari-insinööri saatiin sitten lopulta uskomaan, että tämmöinen on kun hän sitä ennen oli heittänyt kaikki valitukset roskiin, niin, niin, tota, niin, mitä hän silloin teki? Kaikki naapurit tässä muistaa hyvin, että siinä meni hetki aika. Ensin hän sanoi kyllä Vestasoille, että hei, nyt, nyt, nyt pitäkää nyt taukoa, että mä mietin, että mitä mä nyt teen. Mutta hän oli Pestas on yle ilmoittanut, että tehkää vaan ilmoitus tämmöisestä tilapäisestä meluaiheuttavasta toiminnasta, niin hän pistää siihen nimen alle, niin voitte jatkaa ja hakettaa nämä kaikki pois ja kaikki. No problem, ei tässä mitään ole. Tota, tälleen ympäristöinsinööri toimii. Niin ei näin, ei näin toimita näissä asioissa, Et ei ympäristöinsinööri, niin sillä ei ollut minkäännäköisiä valtuuksia Myöntää tämmöistä lupaa Vestakselle. Ja minkä takia ei ollut? Sen takia, koska siinä muutaman kymmenen metrin päässä oli tämä alue, jolla tämä ympäristölupa oli voimassa. Siinä oli tarkkaan määritelty myös Vestaksen toimintaajat ja kaikki, ja rajattu se siihen maksimi haittoihin, ja, ja ilmoitettu, minkälaista melusuojaus se tarvii ja muuta, niin on täysin vailla perusteita sellainen päätös ympäristöinsinööriltä, että yhtäkkiä siihen ihan viereen, kun siirtää sitä haketinta, sanotaan 30 metriä, ja vielä lähemmäs niin kuin haitan kärsijöitä, niin silloin ei tarvita enää melusuojauksia, ei tarvi noudattaa näitä aikoja, ei tarvi noudattaa sitä paikkaa, missä se piti tehdä, ei tarvi noudattaa yhtään mitään enää. Ja ympäristöinsinööri antoi siihen luvan. Niin nyt näitä ei liikaa voi korostaa nyt näitä juttuja. Se ei ole tärkeä, mitä kaikkia tämmöisiä älyttömiä lupia siellä on, niin kuin kesäläiset ja muut, niin siellä on, me tiedetään, että siellä on tämmöisiä ympäristöinsinöörin tämmöisiä huuhaa lupia, varmaan pilvin pimein. Aina kun joku tämän insinöörin hyvä veli kaveri sieltä Vestakselta tai Lehtovaralta on kysynyt, että hei vitsiksi kirjoittaa tämmöisenkin luvan, vielä lisäluvan tälle alueelle. Niin ympäristöinsinööri on kiltisti aina kirjoittanut jokaiseen pyydettyyn asiaan aina luvan, että totta kai sä voit tehdä. Ja nyt siinä on sitten ihan älytön määrä enemmän sitä toimintaa, kuin mikä lainkaan oli sen korkeimman hallinto-oikeuden vahvistaman luvan tarkoitus. Että vaikka voi sanoa, niin kuin te voitte sanoa mulle, että, mutta ethän sä tiedä, mitä se korkein hallinto-oikeus nyt niin kuin tarkoitti ja niin poispäin. Niin te ootte ihan oikeassa, en mä tiedäkään. Mutta mä uskon, että sekä te että minä, jos ajatellaan asia tältä kannalta, että korkein hallinto mietti sitä tarkasti ja tutki. Siihen meni kauan aikaa. Siihen meni ensi odotukseenkin meni aikaa vissiin pari vuotta tai jotain, mutta sitten meni vielä niin kuin se käsittelyssäkin meni aikaa, ne tutki sen tosi tarkkaan ja kaikkea, tämä on lähtökohta. He tutki, he mietti ja, ja ihmetteli, et no, että mikä se nyt olisi ne rajat. Sitten he päätyy niin kuin hyvin tarkkoihin just näihin toiminta-aikojen ja tapojen rajoitukseen. Niin eikö se syy silloin, että ne rajoitukset on niin tarkkoja ja niitä on, niin eikö se tarkoita sitä, että he on nimenomaan laskenut sen, että annetaan sille yrittäjälle se maksimaalinen määrä mahdollisuus tuottaa sitä häiriöä, jotta hän niin pystyisi tekemään mahdollisimman paljon sitä työtä ja tienaamaan. Näinhän se menee. Mutta sitten oikeuden pitää katsoa ihan tasaveroisesti sekin puoli, että se maksimimäärä asennetaan juuri siihen alapuolelle, että oikeus on katsonut, että tämä ei just ja just tuota haittaa, mutta jos tähän lisää jotain, niin sitten se tuottaisi jo liikaa haittaa. Sen takia se rajaa just, just täsmälleen tässä, eikä yhtään korkeammalla. Niin se johtuu vain ja ainoastaan siitä seikasta, että pienikin lisää tähän meidän antamiin e ehtoihin. Eli mikä tahansa lisätoiminto siihen, niin silloin se raja menisi yli, ja nämä ihmiset voi kärsiä liikaa ja sairastuu, ja silloin tämä, mitä me oikeu oikeusasteena tarkoitetaan, niin se ei toteudu. Eikö tämä ihan loogista? Koska se on heidän työnsä, antaa yrittäjälle mahdollisuus tehdä se maksimaalinen, maksimaalinen työn määrä ilman, että kuitenkaan tuotetaan liikaa vahinkoa naapureille, niin... Se on laskettu jo valmiiksi, aina, näin se menee, ja se silloin itsestään selvästi tarkoittaa sitä, että siihen ei pientäkään lisälupaa anneta yhtään millekään toiminnalle, ei minkäänlaista. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että sitä ei myöskään niin kuin merkittävästi muuteta sitä lupaa, niin kuin noin vaan. Tarkoitan, että ympäristöinsinöörin päätöksellä tai tällä yksinkertaisesti ilman mitään näitä lupaprosesseja. Ja miksi? No sen takia, koska se oli tarkkaan suunniteltu lupa, siinä oli laskettu se ihan maksimaalinen rasitus naapureille, mitä voi aiheuttaa, ja se oli sallittu yrittäjälle. Niin jos sä menet sotkemaan niitä, että sä poistat jotain toimintoja, lisäät vaikka niitä kuljetusten aikoja, että kuljettaa saa pidempiä aikoja päivässä ja muuta. Se on erittäin merkittävä muutos. Ympäristöinsinöörille ei ole hajuakaan siitä, mitä se vaikuttaa naapureiden kärsimykseen. Ei minkäänlaista käsitystä. Ja mä tiedän sen kaveri jo sen verran hyvin. Ja mä tiedän, että sille ei ole hirveästi tämän oman työnsä asioista niin kuin tietoa. Että hän ei ole kovin ammattitaitoinen. Ja tämä perustuu ihan siihen, koska mä en tiedä asiasta oikeastaan paljon juurikaan mitään. Ja joka asiassa, niin mäkin on kuitenkin erittäin paljon tietävämpi kuin, kuin mitä hän. Niin tämä on naurettava tilanne. Ja silloin tämmöinen niin joku järkyttävän laittomassa paikassa toteutetun haketuksen luvan myöntäminen niin kuin siihen ihan ihan sen luvassa olevan haketuspaikan viereen ja muuta, niin tämä on niinku törkeimmän taso virkarikos tällainen. Et mä toivon, että tosiaan nyt niinku tajutta sen, että et, et näitä ei vaan voi, näitä ei vaan voi tehdä. Et sen takia meillä on nämä kaikki, kaikki, oikeusprosessit ja muut, että et kaikki otetaan huomioon ja Niitä oikeusprosesseja ei voi ohittaa, eikä kukaan voi leikkiä, että niin mä olen Jumala ja mä päätän kaikki niin kuin ihan näistä prosesseista riippumatta. Sitä tämä ympäristöinsinööri on tehnyt nyt koko tämän voimassa olevan luvan olemassaoloajan. Ja sen takia on syntynyt nyt ihan käsittämätön määrä kaiken näköisiä tilapäisiä lupia ja pysyviä ympäristölupia mitkä tämä ympäristöinsinööri on, on niin tiskin alta jakanut näille firmoille. Niin kiteytettynä se, mitä tämän asian kanssa pitää tehdä, niin on, on, se, että siinä valituksessa niin hyvin yksinkertaisesti vaaditte, että kaikki tämmöiset luvat, myöskin ne, mistä että tietosi. Eli jos mä kirjoitan, niin mä kirjoitan siinä muodossa, että et vaadin, että kaikki nämä tämän kyseessä olevan ympäristöluvan rinnalle tehdyt erilaiset luvat ja sopimukset, niin ne on välittömästi poistettava. Jos niitä on voimassa, niin niiden voimassaolo on niin kuin lopetettava. Eli ne on poistettava kokonaan niiden olemassaolo. Ja ne asiat ei tietenkään poistu, eli ei sen kesäläisen se toiminta tarvi poistua, siitä ei ole kysymys, vaan se tämän ympäristöluvan ulkopuolella oleva joku outo viritys, niin se pitää poistaa. Ja koko se homma, kaikki asiat, mitä liittyy kesäläiseen sen toiminta-aikoihin ja kaikkeen, ne pitää olla tässä luvassa, tässä yhdessä luvassa, mikä kattaa sen koko alueen. Samoin tässä luvassa ei ole sitä, kun katsottiin sitä tukkirekalla tuotavaa polttopuun sirklaus- ja, ja tota halkasutoimintaa, sitä klapitoimintaa, niin sitten ei ole niin mitään helposti saatavalla olevaa dokumenttia edes siitä, että kuka piru se on, joka sitä tekee. Sen takia mäkin sotkin se siihen kesäläiseen, kun se oli ainoa nimi, mitä mä muistin siltä alueelta. Mutta nyt mä huomasin tässä, että ei sillä ole nimeä ollenkaan. Miettikää nytte. Siellä on tämmönen helvetillinen metelikone, joka tekee täysin luvattomia aikoihin. Tai siis on tehnyt, nyt kun on ollut tämä lupa, niin, niin, se ei ole noudattanut niitä lupa-aikoja. Niin tota... Niin mikä tää tämmönen on? Siellä on yksi hiippari, millä ei ole minkäänlaista lupaa, eikä kukaan tiedä edes kuka se on, mikä sen firman nimi on. Niin oikeesti. Ei tämä voi mennä näin. Et nyt tosiaan siihen valitukseen, niin pitäkää mielessä nämä polttopuun tekoja, tää kesäläisen mattojen rakennus ja muuni, niin, niin, tosiaan niin kun ei mitään erillisiä lupia. Kaikki pitää olla samassa tässä luvassa mukana, jotta haitan kärsijät näkee, että mitä on se ilmoitettu toiminta ja minkälainen lupa siihen on annettu, jos on ylipäätään annettu. Et mehän nyt tällä hetkellä ei edes tiedetä, onko kesäläisellä se lupaa vai valehteleeko se vaan. Eikä me tiedetä, kun näyttää siltä, että sillä polttopuutoiminnalla ei ollenkaan mitään lupaa. Koska se, että lehtovara on lupahakemuksessa ilmoittanut, että siellä myydään polttopuuta, niin se ei nyt tohon toimintaan liity mitenkään. Toi ei ole polttopuun myyntiä, vaan se on suure, suuressa mittakaavassa tämmöistä ennen kaikkea tukkien sahaustoimintaa, joka tuottaa kovaa ääntä. Se, se tukkien halkominen ei siinä ole niin kovaa äänistä, mutta tukkien poikkisahaus on erittäin kovaa äänistä, ja kun määrät on valtavan suuria, niin niin se on todella semmoinen asia, mikä ilman muuta ilmoitetaan ja sille määritellään nämä toimintaajat. Ja yleensä ne määritellään sillä tavalla, että esimerkiksi sen kuljetusajat niin ei ole sille erikseen, vaan se kuuluu niihin kaikkiin, minkä yhdessä yhteisesti on määritelty se, se aika, milloin saa esimerkiksi kuljettaa lastia niin tosiaan erillisiä lupia ei, ei voi olla tällaisella alueella, vaan yksi ainoa lupa, joka on tämä, mikä meilläkin tässä on, jonka me pääsemme tutkimaan, josta me voimme sen valituksen tehdä ja jonka perusteella me sitten myöskin myöhemmin teemme ne omat, omat huomautukset ja vastineet ja muut, niin täytyyhän meidän tietää, mistä me ne tehdään. Ja nyt siellä on monta tämmöistä tiskin aluslupaamista, mistä kukaan ei tiedä mikä se lupa on, kenellä se on ja niin poispäin. Joo, tämä ei oikeastaan ollut tämän niin kuin monimutkaisempi juttu, että mun mielestä tässä tuli kiteytetty tämä aihe, että vaan yksinkertaisesti se, että koko aluetta pitää koskea yksi lupa, Siinä voi toki olla tässä yhdessä samassa luvassa kirjoitettu, että esimerkiksi täällä on kohta, missä lukee, että kesäläiselle on myönnetty tämmöinen erilainen toiminta-aika kuin muille firmoille. Niin se on ihan mahdollista, se voi olla tässä mukana. Mutta ne asiat, mitkä ei ole tässä nyt ympäristöluvassa mukana, niin ne ei ole laillisia nyt, eikä ne tule olemaan laillisia sen jälkeenkään kuin tämä lupa on käynyt ne hallinto-oikeudet ja korkeimmat hallinto-oikeudet läpi, ne ei ole sen jälkeenkään voimassa eikä laillisia. Juuri sen takia, koska tämän ja vain tämän dokumentin perusteella ne hallinto-oikeus ja korkein hallinto-oikeus tekee sen päätöksen ja laskee sen maksimaalisen melun määrän ja haitan määrän, mitä se yrittäjä saa tuottaa. Ja ne asiat, mitkä ei ole tässä mukana, niin oikeus ei voi ottaa niitä mukaan. Oikeus ei voi miettiä, että paljonko se tuottaa haittaa, kun se kesäläinen vie sit y illalla myöhempään kuin muut firmat, niin pitäisikö ehkä jotain muuta vähentää sen takia tai muuta. Mitään tällaista se ei voi miettiä luonnollisesti, koska se ei edes tiedä tämmöisen luvan olemassaolosta. Sen takia se on laitonta. Se ei myöskään voi miettiä, että paljonko se jumalaton sirklaa, tukkien sirklaaminen siellä alueella, niin, niin mitä lisämelua se aiheuttaa muihin, muihin toimintoihin vielä. Ja, ja, onko esimerkiksi niin, että jos sitä sirklaus tehdään noinkin paljon, niin sitten tavallaan jotain muuta toimintoa sillä koko alueella, niin jostain muusta on vähän vähennettävä. Nämä on niitä asioita, mitkä kuuluu oikeuden ratkaista, ja oikeus ei voi ratkaista semmoisia asioita, missä ei tiedä. Niin salaset luvat on laittomia. Tähän me puututaan todella rajusti tässä jatkossa. Mutta tämä nyt riitti tämän asian, et muistakaa ottaa tämä nyt huomioon, te naapurit, jotka teette sen, sen valituksen, niin, niin tämä. Okei. Kiitoksia paljon teille ja, ja tosi kiva kaikille teille, jotka pysytte mukana. Et tota, no, niin sydämelliset kiitokset, että tota, mä jaksan tosi hyvin tehdä tätä ja me päästään alkuun ja sitten me pystytään oikeasti rupeamaan auttamaan ihmisiä, kun saadaan riittävästi kokemusta ja muuta. Niin mä oon tosi kiitollinen teille. Et kiitos kun katsotte, kiitos kun kommentoitte, kiitos kun olette mukana. Et ootte mahtavia. Tosiaan, ei muuten morjes ja nähdään seuraavalla videolla.